Hei! Tervetuloa katsomaan taas vähän kosmetiikkajuttusia. Mä olen Äni, meikka- ja maskeeraaja ja työskentelen myöskin kosmetiikkamyyjänä. Kesäkuu alkaa olla ihan lopullaan ja ajattelin, että voisi olla ihan kiva katsoa, että minkälaista tuotteista mä oon nauttinut tosi kovasti tämän kuluneen kuukauden ja ehkä vähän jo sitä ennenkin, tai joo. Aikana. Katsotaan tosiaan suosikkeja ja sitten vähän sellaista pientä niinku pettymyksen tynkää on myös täällä ilmassa. Tai sellaista niinku sellaista pientä turhautumista. Lähdetään pohjustuspuolelta liikkeelle. Mä sain ihan hetki sitten lookfantastic.filtä tällaisen Pores Beacon Matte Primerin First Aid Beauty brändiltä testiin. Ja olen käyttänyt sitä. Yleensä mattapohjustustuotteet ei ole mun juttu, mutta koska on tosi kuuma ja vähän kosteetakin, niin otsani on kiiltänyt. Nyt mä en ole laittanut siihen yhtään puuteria ja olen tehnyt tänään, tai on tullut töistä, eli päivä on jo sen kanssa elelty, mutta tosiaan otsalle sitä käytän. Mun iho on periaatteessa muuten vähän kuivan puolella, mut otsa tahtoo kiiltää ja nyt se on sit viime aikoina ollut sellaista niin kuin vaan sellaista mössöä meikkeineen. Mä en tiedä, onko mulla meikkivoiteet pysynyt kevyemmätkin kasvoilla hyvin sen takia, että kun ei voi koskettaa juurikaan kasvoja, niin ne kestää siellä, kun ei voi niinku läämiä niitä irti. Vai sitten, että onko mulla tosi hyvät meikkivoiteet? Mä haluaisin kyllä uskoa, että se on tää jälkimmäinen, että on vaan ollut tosi hyvät tuotteet käytössä. Mutta anyway, otsani ei ole enää mössöä. Välillä puuteroin, toisinaan en laita puuteriakaan. Tänään laitoin puuteria. Ja joo. Niin, mutta tämä tosiaan pitää. Ja mun mielestä mun koodi juhannusannie on edelleen toiminnassa, eli lookfantastic.filtä saa 22% pois sillä koodilla. Sitten ostin myöskin äskettäin tämän L'Orealin Skin Paradise -meikkivoiteen. Tinted Water Cream. Tykkään tosi paljon. Tällä hetkellä esimerkiksi mulla ei kuitenkaan ole sitä, koska mä oon antanut itse ruskettavan kulua kokonaan pois. Ja tää on liian tumma tämä ykkössävy. Mutta tosi kaunis pinta, kevyt meikkivoide, saa ihon näyttämään kauniilta. Iho näyttää iholta, ei näytä siltä, että siinä on paksu meikkivoide. Ja tässä on suojakerroin 20, mikä on kivaa näin kesällä. Ja tosiaan tämä kesti yllättävän hyvin, mutta en tiedä, että onko se sen takia, että ei voi koskea kasvoja. Toinen meikkivoide, josta on tykännyt tosi paljon, tällä hetkellä mulla on Mäkin Studio Fix Fluid, koska mä halusin kunnolla peittävän meikkivoiteen ja mun tarvi löytää tämmönen aika vaalea sävy. Mä oon vielä vähän vaaleampi kuin tää NC15 tästä Studio Fix Fluidista, mutta täytyy sanoa, että mä en niinku, mun iho on niin siinä on niin paljon tekstuuria, mulla on tällä hetkellä jonkun verran näppylöitä, mulla on jotain. Se on vaan niinku semmonen epätasainen, semmonen vähän rouheisen näköinen. Niin kaikki ohuet meikkivoiteet näyttää paljon paremmalta kuin sit mikään vähän peittävämpi. Mutta tosiaan näin voimakkaan silmämeikin kanssa halusin ihan peittävän meikkivoiteen. Nyt mä voisin muuten puuteroida tota otsaa vähän, kun ollaan esitelty. Että kuinka hyvin se pysyy mattana, mutta sit kuitenkin niin tälleen niinku kunnon valaistuksessa, niin on kivempi, jos ei ole ihan niin hirveän kiiltävä otsa. No joo. Se ei nyt kyllä kestänyt paperilla kuivaamista. Toinen aivan supersuosikkimeikkivoide on ollut tää Sensain Luminous Sheer Foundation. Tästä olen tykännyt ihan super paljon käyttää tätä töissä asiakkaita meikatessa. Olen hommannut sitä useamman sävyn omaan pakkiini myös, koska se on niin hyvä. Tämä on kanssa peittävyydeltään kevyt. Ei, niin, joo. Alle medium peittävä.
vesipohjainen varmaankin. Semmoinen hyvin nestemäinen anyway. Ja se tosiaan pitää aina ravistaa ennen käyttöä. Mutta tällä tulee niin hyvän näköinen iho. Siis niin hyvän näköinen iho. Tosi tasainen sellainen luminous, eli tosiaan heleä. Semmoinen hehkuva, mut ei silleen liikaa hehkuva. Semmoinen terveen näköinen iho, mut ei liian kiiltävä. Ihan toimii kaiken ikäisille. Siveltimellä tykkään sen aina levittää. Ja tää on muuten mun yksi lemppari siveltimistä meikkivältä, tosin siitä ehkä alkaa lähteä karvaa. Everyday Minerals sivellin. Tän on saanut PR-näytteenä joskus. Mutta on ihan huippu. Sillä saa vaan niin kun sivelen sen meikkivöiteen tällä paikalla. Sitten peitevoidetta. NARS. Se on vaan niin hyvä. Se on just sopivasti voidemainen. Sopivasti peittävä. Mulla on tosi kuiva silmän ympärys iho. Ja mä haluaisin mielellään, että se olisi kuitenkin hyvin peitetty. Tää on niin loistava. Mulla on siis kaksi sävyä. Nyt käytän Light 2. Ei kun Light 2. Vanillaa. Ja sitten jos mulla on itse ruskettavaa, niin Light 2.5 Crème Brûlée. Ja tätä saa nyt sieltä lookfantastic.fistä, mikä on... Jei! Ja mun mielestä mun koodikin taisi toimia tähän. Mä oon täyttänyt jo ostoskorin. Nyt mä otan vaan palkkapäivää. Mulla on siellä tosiaan... Tää Crème Brûlée, se on melkein loppu. Toinen tuote, mikä mulla on siellä ostoskorissa, itse asiassa kaksi kappaletta näitä. Avenen silmänympärysvoide. Tää on ihan loistava silmänympärysvoide kuivalle silmänympärysiholle. Käytän ihan, mulla on täälläkin tosi kuivaa täällä päällipuolella ja totta kai sitten ne alas. Ja sit mulla on tällä hetkellä itse asiassa kaupissa lisäksi esimerkiksi Guerlainin silmänympärysvoide. Ja mun mielestä, tai siis tää toimii mulle paremmin. Tää kosteuttaa tehokkaammin, pääsee oikeesti sinne niihin pieniin kuivuusryppyihin, jotka tulee tosi helposti. Mun iho menee ihan sellaiseksi kreppipaperin näköiseksi. Ritsiväri. L'Orealin Paradise Ecstatic, tämä loppui. Hyvä, tykkään siitäkin. Mut nyt mä oon alkanut käyttää päivittäin Essensen Get Big Lashes Volume Boost Waterproof Smudge Proof. Tätä. Ja mä tykkään tästä sen takia, että tällä tulee kivaa jälkeä. Saan semmosen vähän tanakamman kerroksen tähän ripsen tyveen. Ja sitten vähän kevyemmin tonne kärkiin. Mä en tykkää sellaisista klönttiripsistä, jotka on niin kuin tasapaksusti tyvästä latvoihin sellaiset puikot. Vaan mä haluan sellaisen niin kuin erinäköisen. Mut joo, tää on ollut siitä kiva, että pitää taivutukset ja tää on tosiaan vedenkestävä, mut sitten ei kuitenkaan ihan niin hirveän vedenkestävä, eli se on tosi helppo poistaa illalla. Alaripsiin käytän, olen aina käyttänyt jotain lämminvesimaskaraa, siihen mä laitan Sensain 38, tai siis tällä hetkellä mulla on Sensain 38. Tää on pidentävä, niin sit useasti mä vielä pikkusen harjailen tätä tonne mun ripsien kärkiin myöskin yläpuolella, enkä siis vain alaripsiin. Mutta siis alaripsiin mä joudun käyttää tätä, koska muuten veden kestävätkin ripsivärit lähtee liukenemaan tänne ihoon. Mun ripset on sen verran pitkät alhaalla, että ne tavallaan lepää tossa iholla sit koko ajan. Jos mä kattelen alaspäin, niin sit yleensä ripsivärikin liukenee. Tämä meikkisieni, tää on toi ihan Emotionin kautta Sokoksen se We Care Icon meikkisieni. Joku kollega tätä joskus suositteli ja hommasin. Ja tää on oikeesti tosi hyvä. Mä oon nyt aamulla käyttänyt tätä, tää on edelleen pikkusen kostee. Mut tää on semmonen niin kun mukavan semmonen blimbi. The word is blimbi. Semmonen, niin. Jos vertaan sitä Real Techniquesin sieneen, niin tää on niinkun pintafiilikseltään sama, mut more blimby.
semmoinen jännä koostumus. Ja sitten taas jos vertaa perus Beauty Blenderiin, niin niitä on tosi monenlaatuisia nykyään. Osa on niinku sellaisia, että sillä että sä saisit sun kylpysienellä parempaa jälkeä. Ja sit taas välillä sieltä löytyy joukosta semmonen, joka on aivan täydellinen. Mut nää on ollut tosi tasalaatuisia, mitä mä oon näit ostanut. Niin kyllä on Real Techniquesitkin. Mut tää on vielä vähän edullisempi kuin Real Techniques. Vähän ehkä hankalampi puhistaa kuin aito Beauty Blender, mut nää on aika tasoissa puhistusominaisuuksiltaan. Kulmakarva-asioita. On tosi mälsää, jos kesällä otsa on ihan superöljyinen, suorastaan liejuinen ja kulmakarvat ei pysy paikallaan. Onneksi on Anastasian Deep Brow, koska sillä kulmakarvat pysyy paikallaan. Mun purkki on jo aika vanha. Tää vähän tuppaa kuivahtamaan, mut sit sieltä voi aina kaivaa sitä vähän sellaista niinku voidemaisempaa koostumusta, joka on helpompi levittää, niin käyttöön taas. Mut sit taas Anastasian kulmageeli. Tää on nyt mun semmonen mä oikeesti hermostuin, kun mun kulmat, siis mä en tiedä, tänään se toimi ihan hyvin, mutta mä oon yrittänyt niinku pikkusen nostaa niitä tästä pystyyn. Mä en edes halua mitään laminoitu kulmaefektiä, mut vaan silleen, että ne ei niinku niin tää ei aina ihan toimi. Tänään se on kyllä pitänyt tosi hyvin. Johtuuko se siitä, että siellä on tää mähnä alla? Ehkä se johtuu siitä. Mut joo, kun mun L'Oreal toimi niin loistavasti, niin tää Anastasia on kyllä ollut nyt vähän pettymys. Telkkarista on kattonut lähinnä RuPaul's Drag Racea, tai siis Netflixiltä vanhoja kausia, ja sit Wow Presents nettisivulta olen rekisteröitynyt, niin All Stars uusi kausi on parhaillaan meneillään. Toivottavasti sait tästä jotain kivoja tuotevinkkejä. Jos sulla on jotain kysyttävää näistä tuotteista, niin shoot them down below. Jätän alas tosiaan vielä sen mun alekoodin sinne lookfantastic.fi sekä affiliate-linkin, jota voit käyttää, jos haluat tukea minun YouTube-kanava esiintymistäni. Jos et, niin lookfantastic.fi löytyy. Kivaa kesäkuun loppua ja heinäkuun alkua. Nähdään taas pian. Moi moi!